Moi. Mä teen täällä luonnossa nyt tän videon ja mun täytyy nyt ihan ensimmäiseksi rukoilla taas ihan muutamalla sanalla, että Jumala johtaa mitä mä sanon. Pyhä Henki, anna mulle oikeat sanat. Jumala, sä tiedät mitä mä aion tässä niinku puhua, mut Jumala, johdata silti kaikki mitä mä sanon, et mä en sano sellaista mitä mun ei kuulu. Ja että mä sanoisin just ne asiat, mitä mun kuuluu ja just sillä tavalla, kun kuuluu Jeesuksen nimessä. Anna tähän sun läsnäolo, Isä, ja sun rakkaus. Aamen. Mä teen tän videon. No ensinnäkin, niin siis mun piti korjata yksi asia siitä mun edellisestä videosta, kun mähän siinä puhuin siitä riivatusta miehestä, joka oli Raamatus, jonka Jeesus vapautti legionallisesta demoneja, niin mä muistin sen lukumäärän väärin, mä katsoin sen myöhemmin Raamatusta, niin jos mä nyt sit oikein muistan, niin niitä henki olikin sit 2000, tai niitä sikoja oli 2000, jotka syöksy jyrkänteeltä alas. Mä sanoin, että 5000, niin mä olin väärässä, koska en mä muistanut sitä, eikä mä en ollut katsonut sitä, kun se tuli yhtäkkiä se mitä mä puhuin sillä videolla, niin en mä tiennyt, että mä puhun niistä asioista, niin enkä mä siinä sitten ruvennut katsomaan sitä sen enempää. Mutta siinä mä olin tosiaan väärässä. Ja voi olla, että jos mä Raamattuukin siteraan ja jotain tarinoita, tai siis niitä kertomuksia, mitä Raamatussa on kerron, niin se on totta, että mä saatan muistaa jotain yksityiskohtia väärin, jotain lukumääriä tai jotain. Mutta antakaa mulle se anteeksi. Ja aina paras on tietenkin itse mennä lukemaan se sieltä Raamatusta, ne tarinat ja ne kertomukset, niin näkee, että miten ne asiat oli. Mä oon oikeastaan niin kun sen takia niin kun kuitenkin kertonut niitä tai viitannut, koska mä oon ajatellut, että se ajatus ja se mikä sen tarinan se opetus, niin se on se tärkein, eikä ne yksityiskohdat. Mutta joka tapauksessa, niin nyt mä koin, Jumala puhui mulle viime yönä. Mä kuuntelin yhden henkilön videon, missä hän puhui näistä Jumalan tuomioista ja Jumalan vihasta. Ja mulle tuli niinku siitä semmonen, että koska siis mä oon tästä puhunut kyllä ennenkin ja me varmasti se nähdään tästä maailman tilanteestakin, että Jumala on niinku liikkeellä ja hän hankkii oikeuden kaikille sortuille. Ja hän oikaisee nyt asioita. Ja hän laittaa ihmiset myöskin valinnan paikalle. Mä kuuntelin yhden valtavan ihanan videon yhdeltä naiselta, joka puhui siitä, että Jumala pistää myös nämä tuhlaajapojat ja tytöt, niin Jumala asettaa heidät niin kuin siihen, että he niin kuin valinnan paikalle, että Jumala pysäyttää heidät. Eli nämähän on niin kuin hyviä asioita tietenkin kaikki. Mutta sitten mun tuli niin kuin sellainen, että okei, että no jos mä nyt rukoilen niin kuin ihmisten puolesta, että he tekisivät parannuksen ja he muuttaisi jotain, mitä he on tehnyt väärin elämässään tai katuisi, että Jumala antaisi heille semmoisen parannuksen teon ja katumuksen hengen. Sitten mun tuli mieleen, että voihan olla, että munkin elämässä on jotain, mistä munkin täytyy tehdä parannusta. Ja mä rukoilin sitten näin ja mä sanoin, että Jumala, että jos mullakin on jotakin, niin siis se oli tosi jännä. Ja siis mä koin, että tässä ei ollut mitään, siis ei mitään semmoista, että Jumala olisi syyttänyt mua, että hän olisi tuominnut mut tai mitään. Mutta hän yksinkertaisesti, mun tuli kaksi asiaa mieleen. Ensin Pyhä Henki oikasi, hän muistutti mua sellaisesta, tämä oli tapahtunut itse asiassa jo 1,5 vuotta sitten. Ja silloin jo mä koin, että mun olisi pitänyt tehdä tämä asia ja mä en tehnyt. Ja se jäi ja sit mä unohdin sen joksikin aikaa ja mä en niin kuin, koska mä olin tehnyt jonkun tilauksen internetin kautta ja mulla oli tullut tuotteita ja sitten mulla oli tullut niin kun, siinä tuli semmoinen väärinkäsitys ja sekannus, että mulle tuli niin kun liikaa niitä tuotteita. Ja mä olin maksanut vaan niin kun, vähemmästä mitä mä sain. Eli mä sain oikeastaan sit loppujen lopuksi ikään kuin vahingossa useamman tuotteen niin sit sen lisäksi niin kun ilmaiseksi. Ja ensinhän mä tietysti ajattelin, että no tää on varmaan niin kun Jumalalta, että Jumala haluaa antaa mulle ylimääräistä näin. Mutta sit mä koin, että ei, että mun olisi pitänyt ottaa yhteyttä siihen paikkaan ja selittää tämä ja sanoa, että miten tässä nyt toimitaan. Tuotteet tuli jostain tyyliin varmaan Kiinasta asti, niin mä ajattelin, että nyt se palautussysteemi olisi ollut varmaan tosi vaikea. Eli mä pidin ne tuotteet, mutta mä en ottanut yhteyttä tähän paikkaan. Ja Jumala muistutti mua,
ota yhteyttä. Jumala halusi, että mä oikasen, koska se oli vääryys. Mä olin tehnyt vääryyttä tätä paikkaa kohtaan. He oli kokenut taloudellisen tappion sen tähden, ei se nyt varmaan suuri se, mutta kuitenkin tarkoitan, että kuitenkin jonkunlaisen taloudellisen tappion sen tähden. Ja koska totta kai kuuluu maksaa tuotteesta, minkä sä saat. Se on oikein. Eli ikään kuin mäkin olin tehnyt vääryyttä. Jumala halusi, että mä oikasen sen vääryyden, mitä mä oon tehnyt jollekin. Ja se oli hyvä, että Jumala muistutti mua tästä. Ja mä sitten heti otin yhteyttä heihin. Ja he heti, en ollut edes tiennyt, että se on semmoinen ihan, mä olin luullut, että se on suurikin yritys, mutta se olikin ihan pieni yritys. Eli mulle tuli semmoinen ajatus, että he todella tarvii sen rahan. Ja he lähettää mulle sitten lasku ja mä maksan ne, mitä mun olisi pitänyt tämä jo 1,5 vuotta sitten tehdä. Ja mua harmittaa, että mä en tehnyt sitä. Mutta mulle tuli semmoinen, että jos teilläkin on tai jos meillä on jotain tällaisia asioita, mistä Jumala on puhunut, että meidän pitäisi tehdä, tai on jotain väärinkäsityksiä tai vääryyttä tai jotakin, että meidän pitää oikaista joku asia, niin tehdään se nyt. Koska nyt Jumala, mulle tuli semmoinen, kun mä rukoilin tosiaan eilen, niin mulle tuli semmoinen, että Jumala, että mä en ainakaan halua kokea sitä sun vihaa tai että mitä sun tuomioit jos tulee tai mun tekojen, pahojen tekojen seuraukset tulee mun elämän ylle tai näin. Ja enkä mä kokenut, että Jumala olisi ollut mun vihanen, mutta mua hävetti, että mä en ollut hoitanut tätä asiaa aikaisemmin, varsinkin kun mä sain tämän yrityksen vastauksen ja he todellakin nyt siis ilman muuta he haluaa, että mä maksan ne tuotteet. Ja sitten toinen asia, niin kun tässä Maldonadon kirjas, tässä nyt, mikä mulla on tässä mukanakin, niin mä kerroinkin, että on näitä kaikenlaisia kirouksia ja sitten tulee jotain, niin kuin mä nyt itse tässä taas lueskelin tätä uudelleen, niin todella kannattaa se lukea, koska hän selittää, että yleensä on niin kuin, että joku niin kuin laukaisee sen kirouksen sun elämässä tai niin kuin näin, että se aina lähtee jostakin. Ja sitten hän luettelee tämän Raamatun kohtia ja yksi Raamatun kohta on, se on saarnaajan kirja, 5. luku, onko se nyt 4. tai 5. jae, mutta siitä kun luette eteenpäin, niin kyllä löydätte, niin siinä puhutaan siitä, että täytä lupauksesi Jumalalle viipymättä. Eli jos me ollaan tehty joku lupaus, jos me on luvattu jotain Jumalalle, niin meidän pitäisi sekin täyttää viipymättä. Tai sitten meidän ei, sitten siinä sanotaan siinä samassa kohdassa, että ei pitäisi, on parempi, että ei lupaa mitään, kuin että jos lupaa eikä täytä sitä. Ja mun mielestä tämähän pätee tietenkin myös ihmisiä. Jos mulla on luvattu jollekin ihmisellekin jotakin, eikä mulla tehty sitä, niin meidän kannattaa nyt täyttää ne lupaukset, jos me pystytään. Tai sitten joka tapauksessa ainakin niin kuin Jumalan edessä, tai ehkä sen ihmisenkin edes pyytää anteeksi, että mä en pystynyt pitämään tätä, mitä mä lupasin sulle. Koska Jumalalla on kauhean tärkeet, että mitä me niin kuin puhutaan. Ja mä muistin sitten, Jumala muistutti mua eilen. Mä muistin, että mä oon tehnyt Jumalalle yhden lupauksen. Ja se, nyt mä yritän sitä nyt tässä täyttää, mitä mä nyt sanon seuraavaksi. Jumala paransi mut, kun mä olin tosi nuori. Ja mä luulin silloin, että mä kuolen. Ja sit mä sanoin Jumala, kun hän teki mulle tapahtui parantumisihme. Niin mä sanoin Jumalalle, että mä kerron tästä aina niin kuin jatkossa niin kuin kaikille ihmisille. No enhän mä tietenkään kertonut siitä sit, kun vaan joillekin ihmisille. Että en mä täyttänyt sitä lupausta ja mä olen pyytänyt Jumalalta tietenkin aikaisemmin sitä jo anteeksi. Ja mä oon sanonut Jumalalle, että anteeksi, että mä lupasin, että en mä pysty tästä kertoa kaikille. Että vapauta mut tästä mun lupauksestani. Mutta mä ajattelin, mulla tuli yhtäkkiä mieleen, että nyt kun mulla on tällainen YouTube-kanava, niin mähän voin tässä sen nyt ainakin joka tapauksessa sanoa julkisesti. Niin mä kerron tämän nyt, niin kuin mä silloin lupasin Jumalalle. Niin mä olin joku 14-15-vuotias ja mulle tuli kystä polveen, toiseen polveen, polvilumpio tai johonkin sinne. Ja kystä on hyvälaatuinen kasvain. Mulle tuli siitä semmosia niin kuin oireita, fyysisiä oireita, jotain kipua ja muuta. Ja mä olin jostain koulussa olin silloin, niin oli jossain koulun liikuntatunneiltakin oli poissa ja sen takia. Ja sitten sitä tietenkin röntgen kuvattiin ja sitten mietittiin, että mitä sillä tehdään. Ja
Sitten lääkäri sanoi, että oli puhet siis siitä, että pitäisikö se niinku leikata. No, sitten mä tietenkin, mähän oli hirveän ahdistunut ja peloissani, ja mä ajattelin, että no niin, nyt mulla on syöpä ja mä tuun kuolemaan nyt näin nuorena ja kaikki päättyy tähän. Ja siis mä olin siis tosi, siis mä olin niin nuorikin vielä, että en mä ollut uskossa. Olin mä uskossa kyllä, mutta en mä ollut niin kuin tietenkään, mulla ei ollut semmoista elämänkokemusta eikä semmoista luottamusta Jumalaa. Niin mä pyysin sitten, kaikki rukoili mun puolestani. Mä pistin joka puolelle, pyysin, että ihmiset rukoilis mun puolestani ja isovanhemmat rukoili, kun he oli tämmöisiä uskovia myös tietenkin ja rukoilijoita, ja kaikki rukoili mun puolestani. Ja sitten tietysti mä kävin koko ajan lääkärissä, ja sitten se tapahtui se ihme. Lääkäri otti röntgenkuvan ja hän sanoi, että tämä on alkanut pienentyä tämä kysta. Ja hän sanoi, että tämä näyttää nyt niin hyvältä ja mulla oli niin kuin ihan hyvä olla, että muistaakseni ne kivut sitten alkoi niin kuin vähetä ja lähteä pois. Niin hän sanoi, että jos tämä näyttää nyt itsellään pienenevän, mikä siis jos nyt, niin kuin mä nyt tätä ajattelen, niin ihmeellistä, että ei se lääkäri ole ihmetellyt mitään, koska eka ne nyt normaalisti pienenee. Niin hän sanoi, että sä näytät voivan ihan hyvin, niin hänen mielestään tässä ei nyt tarvita mitään leikkausta. Ja se oli siinä. Ja sen jälkeen mä oon jatkanut ihan normaalia elämää. Mä en ole enää mennyt mihinkään tutkimuksiin. En tiedä tämän hetkistä tilannetta, mutta kuitenkin mä oon voinut ihan, mun mielestä mä oon ihan normaalisti elänyt ja voinut ihan ok. Enkä mä halunnut tietenkään enää edes mennäkään sit mitään tutkituttamaan. Mutta mä koin, että todellakin siis Jumalahan sen ihmeen teki ja Jumala paransi mut. Ja mä silloin, kun mä olin niin tietenkin helpottunut ja hämmästynyt tästä, niin mähän tosiaan menin lupaamaan Jumalalle, että mä kerron tästä kaikille. Enkä mä kertonut. Eli kannattaa olla tosi varovainen, että meidän ei kannata, on parempi, että me oikeastaan, että ei me luvata mitään. Sama oikeastaan pätee myös ihmisiä, että jos me ajatellaan, että jos on pienikin mahdollisuus, että me ei voida toteuttaa sitä, niin on parempi, että me ei luvata, koska me aiheutetaan myös niillä toisilla ihmisillä sitten se pettymys. Ja tietysti Jumalahan on armollinen ja hän on tarkoittanut, että me annetaan niille ihmisille anteeksi, jotka ei ole pystynyt pitämään niitä lupauksiaan, ja annetaan tietenkin itsellemmekin anteeksi. Ja kyllä Jumalakin antaa meille anteeksi, mutta tarkoitan, että tästä on niinku seurauksia tällaisista asioista, että jos on jotain juttuja tai vääryyksiä, mitä meidän pitäisi oikaista tai korjata tai jotakin, niin kannattaa tehdä. Ja mäkin kysyin Jumalalta, niin Pyhä Henki, se oli jännä, kun se tuli heti ne vastaukset. Ihan saman tien. Sitten mä mietin, että onko Jumala vaan odottanut, että koska mä kysyn. Että hän on niin kuin, hän olisi voinut kauan sitten jo, ja hän oli itse asiassa sanonutkin mulle näistä asioista jo aikaisemmin. Mitä mun piti vielä sanoa? Joo, sit mä haluan vielä muistuttaa tästä. Mä oon tästä puhunut ennenkin. Nämä jossain mun videollani, en muista sieltä taas niissä aikaisemmissa alkupäävideoissa, niin puhuin näistä katkerista. Musta tuntuu, että se on muuten niissä videoissa, kun se on kaksiosainen se video, osa 1 ja 2, ja siinä sanotaan, että mitä Jumala ajattelee miehistä ja naisista. Muistaakseni mä oon niillä videoilla puhuin näistä katkerista perusodotuksista. Ei kannata niinku mitään, mä puhun siis siinä myös tästä, että jos me ikään kuin, tavallaan vannotaan, että me ei, voidaan vaikka sanoa näin, että minä en tule koskaan vaikka epäonnistumaan äitinä tai isänä, niin kuin omat vanhempani, tai minä en tule koskaan olemaan sellainen puoliso kuin minun joku aikaisempi puoliso oli minua kohtaan, tai minä en ainakaan koskaan sitä tai tätä, koska nämä on tällaisia oma vanhurskauteen liittyviä, vaikka ne kuulostaa tavallaan niin kuin hyvältä, positiivisilta, niin tämmöisiä valoja, ne on valoja. Se on siis vala, niin kuin yksikkömuoto vala. Niin valoja, joita me niin kuin vannotaan, ja silloin yleensä käy jopa niin kuin sit niin, että sit kun nämä tilanteet tulee, niin me huomataan, että me tehdään kaikki aivan samalla tavalla kuin vaikka me ollaan vannottu päinvastasta. Ja sitten tässä on myöskin se, mä muistanko, että esimerkiksi sä saatat sanoa vaikka jotain tällaistakin, että sitten kun Jumala vaikka... mä keksin yhden esimerkin. Sitten minä annan Jumalalle kymmenykset, kun hän parantaa mun rahatilanteeni.
kun mä saan enemmän rahaa, niin sitten mä annan. Eli tavallaan, okei, se kuulostaa hyvältä sekin, mutta kun meidän pitäisi antaa koko ajan ne kymmenykset, mutta niin kuin se, että se aiheuttaa myös sen, että jos sä sanot näin, tai sitten esimerkiksi sä voit, jos sulla on joku riippuvuus, niin sä voit, että Jumalan niin kuin ikään kuin vannoo tai vakuuttaa tai luvata Jumalalle tai jollekin ihmiselle, että sitten kun minä menen naimisiin, niin sitten minä teen parannuksen tästä asiasta tai minä hankkiudun eroon tästä riippuvuudesta, niin vasta sitten. Niin nämä kaikki aiheuttaa niin kuin sellaisen, että jos me omalla suullamme tällaista niin kuin puhutaan, niin silloin se tekee mahdottomaksi sen, että me voitaisiin maksaa kymmenyksi jo nyt. Tekee mahdottomaksi sen, että me voitaisiin vapautua näistä riippuvuuksista jo nyt, kun me ei olla naimisissa tai muuta, koska se vala ikään kuin sitoo meidät siihen, mitä me on niin kuin vannottu. Et näin voimakkaita on ne meidän sanat ja lupaukset ja vannomiset. Eli Jumala haluaa vapauttaa meidät jo nyt. Hän haluaa vapauttaa meidät meidän riippuvuuksista jo nyt. Hän haluaisi, että me annetaan jo nyt hänelle kymmenykset. Hän haluaisi siunata meitä jo nyt, eikä vasta sitten, kun me mennään vaikka naimisiin, tai vasta sitten myöhemmin, kun meillä on parempi rahatilanne. Eli ihmiset ei tule ajatelleeksi, että tavallaan tämmöiset positiivisetkin ikään kuin valat, niin nekin vaikuttaa väärällä tavalla meidän. Me ollaan jotenkin niin kuin kahlehdittu niiden, näissä sanoissa on valta ja voima. Ja sen takia se on järkeenkäypää, että ei pitäisi myöskään Jumala luvata mitään, mitä me ei sit voida pitää. Niin mä oon itse yrittänyt olla tosi varovainen, että mä en kellekään ihmiselle lupaa mitään. Enkä enää myöskään siis Jumalallekaan, koska mä oon nyt nähnyt, että kuinka hirveän vaikeita näitä on pitää näitä lupauksia. Mutta tämä oli se mun viestini ja tosiaan niin mä haluan vielä muistuttaa, että Jumala on armollinen ja hän ei niin kuin, se on itse asiassa se on hänen armoaan ja hänen rakkauttaan, että jos hän puhuu meille jostain asioista, mitä meidän pitäisi oikaista meidän elämässä tai tehdä parannus tai pyytää anteeksi ja tulla Jumalan eteen tai korjata jotain asioita, koska hän haluaa, että me päästään vapaaksi niistä ja me päästään niin kuin meidän elämässä eteenpäin. Et ei ole kysymys ikään kuin sellaisesta, että Jumala olisi meille vihanen tai näin. Totta kai Jumala vihaa kaikkea vääryyttä ja näin, mutta me voidaan rukoilla. Itse asiassa mä rukoilen nyt tämän. Mä koen, että pitää rukoilla. Pyhä Henki, mä pyydän, että avaa edelleen meidän silmiä, mun ja katsojien, jotka tätä katsoo. Avaa meidän silmiä, että me nähtäis Isää niin kuin sä näet ne asiat meidän elämässä. Ja ne asiat, mitkä meidän pitäisi korjata tai oikaista niitä vääryyksiä, mitä me ollaan tehty. Ja Herra, anna meille semmoinen todellinen, oikeanlainen katumuksen henki, nöyryyden henki, parannuksen teon henki, alamaisuuden henki. Isä, että me ei kuljettaisi ikään kuin semmoisessa omavoimaisuudessa eteenpäin tai ylpeydestä ajatella, että me saadaan kaikki aikaan, vaan Jumala, kaikki on tullut, mitä meidän elämässä on, niin on tullut sulta. Kaikki hyvät asiat, Herra, ruoka meidän pöytään ja katto meidän pään päälle ja työpaikat ja palkkarahat ja kaikki vaatteet, mitä me käytetään, kaikki Isä, mitä ikinä me ollaan saatu, kaikki on tullut Jumala sulta. Kaikki on tullut sulta. Isä, meidän kyky tehdä työtä on tullut sulta. Meidän terveys on tullut sulta. Isä, kaikki on tullut sulta. Anna Isä anteeksi mun ja katsojien, Isä, meidän kaikkien niin kuin synnit ja semmoset lupaukset, mitä me on luvattu ja me ei olla pystytty pitämään. Ja Jumala, auta meitä, että jos on mahdollista, me voidaan vielä pitää niitä joitain lupauksia, niin täyttää, mitä me on luvattu, niin auta meitä tässä. Pyhä Henki, tuu sä itse auttamaan. Ja jos ei pystytä, Herra, jos on vaikka mahdotonta niitä toteuttaa, niin Jumala, anna anteeksi, että me ollaan rikottu ne meidän lupaukset, Jumala, sulle ja myös toisille ihmisille. Ja Jumala, korjaa sä ne ihmiset, jotka on pettynyt, Herra, jolloin me on luvattu jotain, eikä me ole tehty. Isä, korjaa meidän virheet. Isä, kiitos, että sä pystyt tähän. Herra, sä pystyt hyvittämään ja korvaamaan. Ja sit se, mikä on meidän osuus, niin vaikuta. Tuolla menee lentokone. Aika mahtava. Ai. Itse asiassa mä käännän kameran, jos mä saan tän apua. Jos mä saan sen.
no joo, olisi pitänyt aikaisemmin kääntää, kun se meni tästä ihan yli, niin olisi näkynyt paremmin. Mutta joka tapauksessa en usko, että tämäkään oli sattumaa. Jeesus ja sä näet, me ollaan ihmisiä. Herra, anna meille anteeksi meidän heikkous ja meidän epäonnistumiset ja kaikki, Herra, rikottut lupaukset ja Jumala sulle ja muille ihmisille. Ja Herra, auta meitä antaa myös itsellemme anteeksi. Niin, mä koet pitää sanoa tästäkin. Mä oon nimittäin kuullut joidenkin ihmisten sanovan, tää on tosi vaarallinen juttu. Se saattaa kuulostaa ikään kuin nöyryydeltä, mutta älä koskaan sano näin, että mä voin antaa anteeksi muille ihmisille, mutta mä en voi koskaan antaa itselleni anteeksi. Koska se aiheuttaa just sen saman, että silloin sä et voi koskaan antaa itsellesi anteeksi. Ja se tuomio häälyys on sun yllä koko aika ja se vaikuttaa tiettyjä asioita, hirveitä asioita. Et Jumala on tarkoittanut, että me annetaan itsellemme anteeksi ja me annetaan myös kaikille muille ihmisille anteeksi. Ja jopa jos me ollaan Jumalalla vihasi, niin hänellekin, että kaikille anteeksi kaikki. Jumala on tarkoittanut sen niin. Se ei tarkoita sitä, että me annettaisiin, jos joku tekee meille vääryyt, niin kuin sen ihmisen jatkaa sitä tai näin. Mutta meidän pitää antaa silti niin kuin kuitenkin kaikki anteeksi. Niin me ollaan täysin vapaita silloin. Niin, anna myös itsellesi anteeksi. Ja tehdään tästäkin parannus, jos ollaan sanottu näin, niin tehdään parannus Jumalan edessä. Jumala, jos susta tuntuu, että sun on ihan mahdoton antaa itsellesi anteeksi, niin pyydä Pyhän Hengen apua siihen, hän auttaa sua siinä. Olkaa siunattu ja koetelkaa kaikki. Olkaa siunattu ja ihanaa päivää teille.